puheet. Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Nyt me ollaan tultu siis tässä pakuprojektissa jo siihen vaiheeseen, että päästään viimeistelemään. Ja me just päästiin äsken aloittamaan listojen kiinnitys. Me laitettiin koko tähän vapaaseen seinään vähän kattolistaa. Ja sen lisäksi kehystettiin toi väliseinän luukku, hattuhyllyn luukku, kattoikkunan luukku, aterin välinen laatikon luukku ja myös sit toi liukuvan liesipaikan luukku. Ja lisäiltiin kaikki niin kuin täällä katossa ja ylhäällä olevat listat paikoilleen. Me hiottiin nyt lattiaa vähän sen näistä meidän kaikista remonttiroiskeista ja nyt meillä alkaa sitten lattian asennus. Lattiamateriaalivalinta oli yksi semmonen, mikä minulla oli jo tosi aikaisin selvillä. Että me haluttiin valita luonnollisista raaka-aineista tehty lattiapäällyste, eli tämmöinen linoleum. Ja me haluttiin valita sitten ehdottomasti tämmönen vähän puukuvioinen sävy. Ja nyt otetaan innolle, että päästään aloittamaan tämän asentaminen. Ja tätäkin me tehdään ihan ekaa kertaa ikinä, niin katsotaan miten me onnistutaan.
Me ollaan kyllä tosi tyytyväisiä tähän meidän työn jälkeen ja tää oli kyllä ehdottomasti yksi mun lempparityövaiheista, että myös tää oli tosi kiva ja helppoa. Ja nyt tämän takakontin lattian asennuksen jälkeen me siirrytään nyt sitten vielä tonne asuintilan puolelle ja asennetaan myös sinne lattia. Nyt kun me ollaan asennettu tää lattia sekä tänne takakontin puolelle että sitten tänne asuintilaa, niin päästiin laittamaan vielä jalkalistat paikoilleen. Niitä tuli molempiin tiloihin ja ne täydentää kyllä hyvin tätä ilmettä.
Ja nyt ihan vikana juttuna me lisättiin vielä molempiin oviaukkoihin sekä tähän sivuoveen että tonne takakonttiin niin alumiiniset jalkalistat tähän sisääntulokohtiin. Seuraavassa jaksossa rakentelu jatkuu. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.